Näkee. Ei oo puolomassa. Lola. Vastaisuus. Niin, koska tää oli se, muistat, että mulla oli se passi silloin kerran, mutta ei ollut enää asiakas. Tälle avataan nopeasti. Mä tiedän. Tai tälleen. Ei sitä tekemään oo. Äskenkin oli hyvä. Mikä? Paino eikö kun se näki. Tää on moni erilaisia. Eppne. Musta tuntuu, että mä oon saanut joku 50 eppistä. Joku 50. Ei pidä. Missä oli se? Se niinku puhuu eeppisestä. Voisit olla legendaarioida. Mä puhun legestä nyt. Mä en saa koskaan legenda. Mä en puhu legestä. Nördkin on niin hyvä. Lege on niin hyvä lege. Mä sain kalliskin. Myyttinen. Ai hieno. Nyt me vaan lähdetään viestiä. 600 oikeesti. Mulla on näitä 600. 6603. Mun loppu ne nyt vasta. No, ihan hyvin ne oli. Mä sain yli 3 tonnin koineen noissa. Mulla on nyt yli 3 tonnia koineen. Sit plus 1. Toi oli oikeesti. Kolotin varuste. Mä en enää saa mitään muuta koineita. Äsken kun mä puhuin koineita. Ei. Lola uutena rämäpäänä. Spray. Cordelux. Sää siisti. Sää hyvä. Eeppinen. Oikeesti oli hyvä. Niin hyvä. Kaikki on näkyy. Oikeesti on niin Mis mun kaarella mä saisin sen skinin. Se on soto näitä. Tää on aika hieno, että oli skini. Niin on. Se on kode. Äijä, mä saan jonkun Ei yhtäkään rämäpäätä. Yhden kestätropin. Mä saisin tän 19 tehotasolla. Avaa sänää loppu. Okei. Ootko ihan varma? Sit mä en saa mitään. Sä oot lampuilla vaikka tällä. Mä haluais. Mitäs sulla on? Ai hyvää saat. Mulla on pientä auto. Dr. Alban, It's My Life soi hitmiksit perjantais. Mäkä saan. Vaikka jotenkin ihanampaa biisiä olla tähän kohtaan. Simo, ostais mä sulle täältä ykköspaikiskin, niin Kapro mua saa. on sulla. Mä tiedä,